Okei, me tehdään nyt jauhohaaste. Täällä illassa. Täällä on kylmä. Ota, mistä mä en saa tästä täältä. Onks tossa ruokalusikolla, ne ei lähellekään? Ota, mä voin ottaa. Siinä. Älä tiputa. Tämän verran. Minun pelottaa sen. Puusista verran. Sulla on se niin vähemmän. Eikö oo? Onpas, katso vaikka. Anna, ota siihen vaikka tää. Onko? Noniin. Okei, sitten lähtee. Okei, N, yhtenä. Okei, N. Yäk. Anna. Tiedätkö, mitenkä hyvä on tehdä? Anna vettä. Jenni, anna vettä. Jenni, anna vettä. Jenni. Tuommoinen suoraan kurkka niin isona. Hyi saatana. En suosittele. Hyi saatana, ei kannata, moikka, tää oli tässä.